No niin, hyvää iltaa, hyvät kuulijat ja tervetuloa Suomen Pankin rahamuseoon. Tänä iltana meillä jatkuu talousaiheiset keskustelusarjat ja nyt otetaan asuntomarkkinakysymykset käsittelyyn. Kysytään meidän panelisteilta, hidastaako asuntomarkkinoiden toimimattomuus Suomessa talouskasvua. Meillä on täällä jälleen erittäin mielenkiintoinen paneeli. Essi Eerola, Osmo Soininvaara ja Petri Mäkifranti. Ja paneelia vetää Antti Suvanto, pitkään Suomen Pankissa viimeisimpänä johtokunnan neuvonantajana toiminut ekonomisti. Tilaisuuden kesto on tunti ja tässä loppupuolella sitten paneeli on käytettävissä teidän kysymyksiä varten. Mä pyydän, että käytetään mikkiä, kun esitätte kysymyksiä, sillä tämä lähetetään livenä tämä lähetys, niin että sitten katsojat sielläkin kuulee kysymykset ja vastaukset. Ole hyvä, Antti. Hyvät kuulijat, tervetuloa tähän paneelikeskusteluun, jonka teemana on asuntomarkkinat ja talouskasvu. Aloitamme suoraan ensimmäisellä kierroksella ja Essi Eerola, palasit syyskuun alussa runsaan vuoden mittaiselta Suomen Pankin tutkimusperiodilta Valtion taloudellisen tutkimuskeskukseen takaisin, tällä kertaa sen tutkimusjohtajana. Olet myös Helsingin yliopiston dosentti ja olet tutkimuksissa käsitellyt ympäristötaloutta, verotusta ja varsin paljon myös asuntomarkkinoita ja kirjoittanut asuntopolitiikasta, asumisen verotuksesta ja muista asumiseen liittyvistä tuista. Näin kysymyksiin palaamme tämän keskustelun aikana. Kun olet tutkimuksen parissa ollut ja olet edelleen, niin tutkitaanko asuntomarkkinoita Suomessa riittävästi? Ja ehkä vielä tärkeämpi kysymys on, kuuntelevatko päättäjät ja päätöksenteon valmistelijat tutkijoita? No, tutkitaanko riittävästi, niin varmaan siinä mielessä kyllä, että Suomessa on kyllä erittäin osaavia ja kansainvälisesti arvostettuja asuntomarkkinoiden ja asuntopolitiikan tutkijoita, ei pelkästään Vattissa, vaan myös muualla, mutta mä luulisin, että osittain ongelmana tutkijoiden näkökulmasta voi olla erilaisten aineistojen saatavuus ja se, että Suomi on kuitenkin sillä tavalla pieni maa, että jos vertaa vaikkapa kaupunkitalouden tutkimusta jossain Yhdysvalloissa, jossa on helppo verrata erilaisia kaupunkialueita keskenään, niin joita on suuri määrä, niin Suomessa siinä mielessä tutkimus on erilaista. Mutta siihen, että kuunnellaanko tutkijoita, niin ehkä asuntopolitiikan osalta usein tuntuu, että ei välttämättä kovinkaan paljon. Ja ehkä se, mikä erityisesti hämmentää tutkijoita, on se, että hyvin usein kuulee sanottavan, että se ja se politiikka on ollut hyvin onnistunutta. Ja silloin jää kysymään itseltään, että millä kriteerillä ja millä tavalla arvioituna, kun tutkijoille nämä asuntopolitiikkaan ja asuntomarkkinoihin liittyvät kysymykset on usein sangen vaikeita vastata, niin hämmästyttää se varmuus, jolla tiedetään, että on tehty oikeita päätöksiä. Aivan. Aivan lyhyesti, voisitko antaa kouluarvosana Suomessa harjoitetulle asuntopolitiikalle 4-10? Ihan lyhyesti. En mä ehkä haluaisi antaa arvosanaa, koska se pitäisi sit varmaan laittaa johonkin kontekstiin ja siihen ei ihan lyhyt vastaus. Ehkä me kehitämme se kontekstia tämän keskustelun aikana. Osmo Soininvaara, olet ollut urasi aikana aika monessa asiassa mukana ja selvittänyt erilaisia asioita. Olet ollut kunnallispolitiikassa, valtakunnan politiikassa, ministerinä, selvitysmiehenä ja ties missä. Ja näihin asuntomarkkina-asioihin olet perehtynyt muun muassa näissä luottamustoimissa. Pitkään ollut Helsingin kaupunkisuunnittelulautakunnan jäsen ja myös se varapuheenjohtaja. Minkälaisen näkökulman asuntomarkkinoihin olet tässä näissä luottamustehtävissä saanut? No, viimeaikaisen näkökulman aika Helsinki-keskeistä ja kyllähän täällä kaavoitus ja asuntotuotanto ja asuntopolitiikka on tämmöisen niin kuin suuren vyöryn alla, että väkeä tulee kuinka paljon tahansa. Siinä on se ongelma, että arkkitehti ei pysty tekemään niin huonoa taloa, etteikö se täällä menisi kaupaksi. Ja että sekin johtaa tietynlaisiin vääristymiin, että tavallaan kaikki kelpaa.
Niin kuin kelpasi 60-luvullakin, ja silloin siitä on monta murheellista asiaa nähtävillä, mutta tämä äskeinen kysymys, että tutkitaanko ja kuunnellaanko tutkimusta, niin kun minulla nyt kuitenkin myös jonkinasteinen ekonomistikoulutus on, niin semmoinen yleinen päätöksentekijän tietämys siitä, että mikä vaikuttaa mihinkin, on kyllä aika heikkoa. Että jos niiltä kysyy, mitä öljyn hinnalle tapahtuu, kun kysyntä nousee, niin ne pystyy arvaamaan, että se hinta varmaan nousee, mutta asuntotuotannon vaikutuksista niin voi olla aivan kuin vääränmerkkisiä etumerkkiä näillä vaikutussuunnilla, mitä ihmiset kuvittelee niissä olevan. Petri Mäkipräntti, työskentelet Suomen Pankin rahapolitiikka- ja tutkimusosastolla, tarkemmin sanottuna sen ennustetoimistossa. Työssäsi tutkit ja seuraat monenlaisia taloudellisia kehityskulkuja, myös asuntomarkkinoita, asuntorahoitusta. Miksi keskuspankit ovat kiinnostuneita asuntomarkkinoista ja asuntopolitiikasta? Mikä yhteys niillä on rahapolitiikka? No, jos ajatellaan tätä työtä ennustetoimistossa, niin totta kai asuntojen hintaennuste on aika tärkeä osa tai yksi osa talousennustetta, paitsi että taloudelliset tekijät tietysti vaikuttavat asuntojen hintoihin, niin sieltä on tietysti myös tietty feedback asuntojen hinnoista takaisin talouskehitykseen, muun muassa nyt kotitalouksien käyttäytymisen, kulutuksen kautta, asuntoinvestointien kautta ja niin poispäin. Ja sitten totta kai asuntomarkkinat on siinä mielessä aika tärkeä keskuspankin seurata, että jos ajatellaan makrovakauspolitiikkaa, niin toki asuntojen hinnat, yleensä kehitys asuntomarkkinoilla, saattaa olla kotitalouksien velkaantumisen kautta aika iso riskitekijä makrotaloudellisen vakauden kannalta ja rahoitusmarkkinoiden vakauden kannalta. Ja tästä syystä niiden kehitystä täytyy seurata aika tarkasti. Ennen kuin siirrymme lähemmin asuntopolitiikkaan ja sen eri aspekteihin, niin voit kertoa vähän tosiasioita. Puhutaan paljon siitä, että asuntopolitiikka on ollut epäonnistunut, ja silloin viitataan asuntojen kalleuteen ja vuokrien kalleuteen, joka muun muassa estää tätä tai hillitsee tarvittavaa muuttoliikettä, työvoiman liikkuvuutta. Miten paljon hinnat ovat Suomessa nousseet? Ovatko ne nousseet liikaa? Onko ne nousseet enemmän kuin muualla? Ja mikä on sitten niin kuin asuntohintojen nousun ja vuokrien nousun suhde, Essi? No, jos nyt ajattelee 2000-lukua, niin Suomessa kehitys on varmaan ollut vähän erilaista kuin monessa muussa eurooppalaisessa maassa siinä mielessä, että me ei ole koettu mitään valtavaa hintojen nousua ja sen jälkeistä romahdusta, vaan ennemminkin aika maltillista kehitystä, erityisesti ehkä vuodesta 2013 alkaen. Toki on niin, että asuntojen hintataso pääkaupunkiseudulla on enenevässä määrin erkaantunut muun Suomen kehityksestä. Mutta sitten jos katsoo vuokrien tilannetta, niin vuokrataso on selvästi jatkanut nousua ja oikeastaan jo useita vuosia sitten erkaantunut kuluttajahintaindeksin kasvusta. Ja tämä kehitys on totta sekä pääkaupunkiseudulla että muualla kasvukeskuksissa. Onko Suomessa asuntohinnat nousseet enemmän kuin muualla, muissa maissa? No ei varmaankaan, jos esimerkiksi pohjoismaisia naapureita, Norjaa, Tanskaa, Ruotsia katsoo, niin siinä mielessä Suomen kehitys kyllä esimerkiksi viimeisen 10 vuoden aikana on ollut aika erilaista. Niin paljon puhutaan sitten tästä Tukholman tai Ruotsin metropolien asuntohintojen kehityksestä ja siihen liittyvästä riskistä, koska siellä ne on nousseet huomattavan nopeasti ja samalla kotitaloudet ovat velkaantuneet paljon nopeammin kuin Suomessa. Kuinka suuria erot hintakehityksessä ovat maan sisällä ja onko näiden kaupunkialueiden sisällä merkittäviä hintaeroja, Osmo? No, jos koko maata ajattelee, niin tehdään sitä kartta ja merkitään punaisella se, että missä asuntojen hinnat on laskenut ja vihreällä se, missä ne on noussut, niin se kartta näyttää ihan punaiselta. Siinä on muutama vihreä piste, tosin yli puolet suomalaiset asuu niissä vihreissä pisteissä, mutta joka tapauksessa kyllä meillä on menossa semmoinen hirveän suuri asuntovarallisuuden uusjako, ja kun kotitalouksille ei juuri muuta varallisuutta ole kuin asunnot,
niin se, että huomattava osa asunnoista, noin 1 000 000 asuntoa, on menettämässä arvonsa kokonaan, ei ole ihan pieni asia. Ja samalla kaupunkiin sisällä on käymässä sillä tavalla, että keskustassa ja tämmöinen niin kuin downtown-asuminen, sen arvo on noussut valtavasti. Ei ainoastaan Helsingissä, vaan kaikissa, joku tutki 11 suurinta kaupunkia Suomessa, niin kaikissa niissä on käynyt näin. Ja kun puhutaan, että pääkaupunkiseudulla asuntojen hinnat on noussut kovin nopeasti, niin itse asiassa pääkaupunkiseudulla on 2 aluetta. Helsinki 1, joka on tämä ihan kantakaupunki, ja sitten Helsinki 2, joka on tämä, niin kuin sanotaan, Vallilaa ja Munkkiniemeä ja tämmöistä. Niin niissä se on noussut nopeammin kuin muussa maassa, selvästi nopeammin. Ja muualla pääkaupunkiseudulla suurin piirtein muun maan tahtia. No, tämä on tietysti vähän tämmöinen kimmokirjusmerkkinä argumentti, koska siinä koko maan tahdissa on mukana myös se muu Helsinki. Et ei, se ei ole kuin muu Suomi vaan. Mutta joka tapauksessa kehyskunnissa asuntojen hinnat on jopa laskeneet reaalisesti, mikä noudattaa ihan talousteoriaa, kun rakennetaan asuntoja nyt sinne, missä ihmiset haluaa asua. Eli Helsinki, Espoo ja Vantaa on lisännyt kaavoitusta aika paljon, niin sitten siellä, missä ihmiset ei halua asua, niin niitä asuntojen hinnat laskee. Paljon puhutaan kotitalouksien velkaantumisesta. Asuntohan on asuntoinvestointien kotitalouksien elinkaaressa suurin yksittäinen hankinta ja muodostaa suurimman varallisuuserän, ja sitten taseen toisella puolella, varsinkin alkuaikoina, sitten asuntovelka on suuri velkaerä. Ovatko kotitaloudet ylivelkaantuneita Suomessa, Petri? No, jos vertaillaan Suomen tilannetta vaikka muihin Pohjoismaihin, niin suomalaiset kotitaloudet on huomattavasti vähemmän velkaantuneita. Meillä kotitalouksien velka suhteessa käytettävissä oleviin tuloihin on vähän yli 120% tällä hetkellä. Ruotsissa se on lähes 200% ja Tanskassa on menty jo yli 300%. Ehkä se on tietysti totta, että tuo velkaantuminen on jatkunut aika pitkään aika kovalla vauhdilla. Samaan aikaan täytyy muistaa, että alhainen korkotaso on aika tavalla kuitenkin tukenut asuntovelkaisia, asuntovelallisten kotitalouksien mahdollisuutta selvitä veloistaan. Ja sitten myös tämä korkeasti velkaantuneiden kotitalouksien määrän kasvu ja näiden velkojen kerääntyminen näille kaikkein velkaantuneimmille kotitalouksille, se on hidastunut huomattavasti finanssikriisin jälkeen. Et sanoisin, että se ei ehkä ainakaan toistaiseksi kovin suuri riskitekijä ole. Asuntovelallisista puhutaan paljon, kuitenkin alle puolet suomalaisista kotitalouksista on sellaisia, joilla ylipäänsä on asuntovelkaa. Pitääkö tämä paikkansa? Suurin piirtein puolella on asuntovelkaa näistä omistusasujista. Asumisen korkea osuus ja asuntojen kalleus kasvupaikkakunnilla ja halpuus sitten lähtöpaikkakunnilla sekä erilaiset muut tekijät vaikuttavat siihen, kuinka altista työvoimaa siirtymme sinne, missä työvoima kasvaa. Nythän viime päivinäkin on uutisia siitä, kuinka avoimet työpaikat lisääntyy kaupunkiseudulla ja sinne ei löydy sitten väkeä. Nyt taitaa olla tällä hetkellä avoimien työpaikkojen määrä. Se on tilastovaikeuksia suurin piirtein sama kuin se oli vuonna 2008. Kuitenkin työttömyys on paljon korkeammalla. Ja yksi tekijä, joka keskustelussa on mainittu, on asuntojen kalleus ja suhteessa tuloihin näillä, niin kuin pääkaupunkiseudulla ja sitten tämä asuntojen hintaerot lähtöpaikkakunnilla ja sitten tulomuuttopaikkakunnilla. Kuinka suuren osan siitä tässä työvoiman kohtaannon vaikeutumisesta voi selittää tämän tyyppisillä tekijöillä, Petri? No joo, ehkä sitä on, itse asiassa tätä pohdittiin viimeksi tänään eräässä tilaisuudessa, että mikä on tämän työvoiman kohtaanto-ongelma, jos ajatellaan, että osittain se johtuu alueellisesta kohtaanto-ongelmasta, työpaikat ja työntekijät on väärillä alueilla, sitten kuinka paljon on kysymys ammatillisesta kohtaanto-ongelmasta ja kuinka paljon muista tekijöistä. Sitä on aika vaikea noin määrällisesti dekomponoida eri osiin, mutta varmasti jotain merkitystä näillä asuntomarkkinoilla sekä liian korkeilla omistusasuntojen hinnoilla ja varsinkin ehkä turhan korkeilla vuokrilla on tämän liikkuvuuden kannalta. Ja sitten toki on yksi ongelma se, minkä tuossa Osmo mainitsi, että
suuri osa asuntovarallisuudesta on menettänyt arvoa ja ehkä niiden markkinoilla likviditeetti on täysin kuollut siitä vanhasta asunnosta. Näillä kehitysalueilla on aika vaikea päästä nopeasti eroon ja se toki myös hidastaa työvoiman liikkuvuutta. Entä sitten tämmöiset tekijät, jotka saattavat myös hillitä muuttoa ja tämmöiset asumiseen liittyvät verot? Nyt viime aikoina on puhuttu varainsiirtoverosta, joka on noussut ja on sitten kustannuserä, joka tämmöisessä muuttoratkaisussa saattaa tulla olla tekijä, joka vaikuttaa muuttopäätökseen. Essi, olet tästä kirjoittanut ja tätä tutkinut ja viimeksi Kansantaloudessa aikakauskirjassa oli pääkirjoitus, jossa pohdit varainsiirtoveron vaikutuksia ja mitä vaihtoehtoja sille voisi olla. Kerrotko tästä jotakin? Joo. Ehkä mä ensin haluaisin sanoa, että mä vierastan jonkin verran sitä ajattelua, että vaan kaivataan lisää työvoiman liikkuvuutta. Siitä tulee mulle ainakin vähän semmoinen epämiellyttävä olo, niin kuin me kaikki oltaisiin täällä vaan sitä varten, että meidän pitäisi kärppänä säntäillä edes taas sen mukaan, missä töitä tuntuisi olevan, että jokainen meistä on vaan jollain tavalla tämän talouden resurssi, kun kuitenkin tavoitteena pitäisi olla se, että hyvinvointi lisääntyy tavalla tai toisella. Ja tietysti muuttopäätös on varsinkin toiselle paikkakunnalle, perheelliselle ihmiselle iso päätös. Ja mä luulen, että me nykyään ymmärretään liian huonosti vielä sitä, että mikä se prosessi on, joka sitten johtaa siihen, että koti ja perhe perustetaan jollekin tietylle paikkakunnalle ja sitten sieltä lähteminen saattaa olla vaikeaa. Mä ehkä ennemminkin ajattelisin vaikkapa juuri tähän varainsiirtoveroon liittyen, että sikäli kun meillä on tilanteita, joissa meillä on politiikkaa, joka selvästi estää muuttamista, niin me voitaisiin pyrkiä purkamaan niitä rakenteita. Eli mä en ole varma siitä, että missä määrin meidän julkisella politiikalla pitäisi pyrkiä kannustamaan sitä, että ihmiset muuttaa, koska siihen liittyy kaikenlaisia kustannuksia myös, mutta se mitä me ainakin voitaisiin tehdä on, että pyrittäisiin purkamaan niitä esteitä ja varainsiirtovero mun mielestä tässä mielessä on tavallaan jonkinlainen jäänne aikakaudesta, jolloin kaupan teon verottaminen oli helppoa, koska se oli läpinäkyvää ja helposti havaittavaa ja muut veromuodot oli hankalampia. Ja nyt mun mielestä me voitaisiin hyvin jo siirtyä sellaiseen järjestelmään, jossa ei pyrittäisi estämään kaupan tekoa, vaan jos halutaan nimenomaan asumista verottaa, niin tehtäisiin jollain muulla tavalla. Varainsiirtoveron tuotto on kuitenkin aika korkea ja sen poistaminen merkitsi sitä, että jostain pitäisi löytää muuta, mistä se voisi löytyä. No tietenkin voi ajatella, että sen ei välttämättä tarvitse löytyä asumisen verottamisesta, mutta yksi mahdollinen ehdokas tietysti on kiinteistövero, joka on siinä mielessä varainsiirtovero on fiksumpi vero, että se ei vaikuta siihen, että minne kannattaa asettua ja kannattaako muuttaa ja käydä kauppaa, mutta se on mun mielestä myös siinä mielessä oikeudenmukaisempi vero, että on selvää, että jotkut joutuu muuttamaan useammin kuin toiset, esimerkiksi sen takia, että tulee avioero tai se työpaikka lähtee alta. Ja silloin tuntuu mun mielestä vähän epäoikeudenmukaiselta, että me verotetaan sit sellaisia henkilöitä, jotka joutuu muuttamaan vaikkapa 5 kertaa huomattavasti enemmän kuin sellaista, jolle on sattunut onni myötä ja pystyy pysymään sillä samalla paikkakunnalla ja samassa asunnossa. Mitä Osmo, sinä ajattelet kiinteistöveron korvaamaan muun muassa varainsiirtoveroa? Ehdottomasti kannatan sitä, mutta että mä olen samaa mieltä Essin kanssa, että jos ihminen haluaisi muuttaa Porista Helsinkiin työn perässä, niin se ei ole se varainsiirtovero, joka sitä estää, vaan sitä, että asunto Porissa maksaa 1 000 neliö ja Helsingissä 5 000 neliö. Ja jos aikanaan Moskovassa sen väkiluvun kasvua hallittiin sisäisillä tulleilla tai passeilla, niin kyllä sen passin sai halvemmalla kuin sen asunnon Helsingistä. Että siinä mielessä meillä on kyllä erittäin suuret niin kuin taloudelliset muuton esteet. Ja se, että nämä hintaerot on näin suuria, niin tarkoittaahan se, että on olemassa joku semmoinen patoutunut muuttopaine, jota se hintaero estää, jos ei olisi mitään muuttopainetta, jos hintaero jakaa.
Ja totesin, että olen Essin kanssa samaa mieltä, että tämä varainsiirtovero on epäoikeudenmukainen ja se yllyttää typerään politiikkaan siinä, että oikeastaan ensiasunnoksi pitäisi hankkia jo se perheasunto. Ja se aiheuttaa muuttokitkaa, ihmiset asuu väärissä osoitteissa, vääränkokoisissa asunnoissa, koska se on kuitenkin aika iso se 20%. Se vastaa puolen vuoden vuokraa suurin piirtein. Ja sitten se estää sellaisen, että jos ajattelin, että minä olisin Ahden vuokranantaja ja se Antti olisi mulla vuokralaisen, ja sitten lopultakin pääsit jonkin kunnon töihin ja haluaisit ostaa sen asunnon, niin mähän voisin kyllä myydä sen sinulle ja hankkia uuden sijoitusasunnon, mutta mä menetän sen yli puolen vuoden vuokran siinä, johon en myy, osta muualta. Ja kaikkea tällaista, että se on siis kertakaikkisesti tyhmä vero. Kiinteistövero olisi paljon parempi, mutta siinä on tietysti valtakunnallisesti se, että sehän oikeastaan kuuluu sille kunnalle, mistä se kerätään, ja siinä on monia perusteita, miksi sitä ei pidä jakaa, koska sehän on asumiskustannusten veroa. Niin, ja sehän vähän konfiskoisi tätä maan hinnan nousua yhteiskunnalla, niin kuin anglosaksisessa maailmassa tehdään ihan oikein. Ja näin kannattaa ilman muuta tehdä, tai tavallaan niin kuin sosialisoida se ansioton arvonnousu, joka kaupunkiseudulla syntyy, mutta Juupajoella sitä on aika vähän se. Voisiko kiinteistöveron tai veropohja oikein määritelty suhteessa markkina-arvoon? Joskus on sanottu, että kiinteistöveron veropohjaa pitäisi laajentaa metsämaahan ja peltoihin. Mä en ymmärrä, miksi me samanaikaisesti sekä subventoisimme maataloutta että verottaisimme sitä, mutta saadaan siinäkin tietysti rahan liikettä aikaa. Mutta oikea kiinteistöverohan kohdistuu vain siihen maapohjan arvoon, ei siihen, mitä sen päälle on rakennettu, koska silloin siinä on jo haittavaikutuksia. Ja sen pitäisi seurata markkinahintaa ahnaasti ja välittömästi, koska se saisi aikaan myös sen, että kaikki ne investoinnit, mitä kaupunki tekee siihen, että asuinalueista tulee parempia, kun se tulee parempia, niin se tulee myös sen maan hinta nousee ja tavallaan siitä tulee silloin lisää tuloja. Nyt meillä jää monia järkeviä yhteiskunnallisia investointeja tekemättä sen takia, että kaupungilla ei ole rahaa. Asukkaat oikeastaan mielellään maksaisi siitä, että heidän ympäristössä paranee, mutta siihen ei ole mitään mekanismia olemassa. Tästä on hyvä esimerkki, kun Helsinki rakensi metron tuonne Ruoholahteen, niin se pystyttiin rahoittamaan parilla kolmella maakaupalla, joiden maan hinta nousi sen takia. Jos kaupunki olisi omistanut sitä maata, niin ties vaikka sitä metroa olisi rakennettu, koska millä se sitten olisi rahoitettu? Mennään eteenpäin. Tässä selvästikin yksi tekijä, joka vaikuttaa talouskasvuun ja liittyy asuntomarkkinaan, on tämä sitten, että se on tämmöisiä rakenteellisia hidastimia sille, että niin kuin työvoima ei siirry, vaikka haluaisi siirtyä. Toinen on sitten se, että nyt tutkimusten mukaan nykyaikaisessa taloudessa kasvu tapahtuu kaupungeissa, ja tämä kaupungistuminenhan on tämmöinen trendi, joka on meneillään kaikkialla, myös meillä, ja sitä pidetään pääsääntöisesti hyvänä asiana, tuottavuutta edistävänä asiana, ja silloin pulmana on se, että voiko tämä kaupungistuminen tapahtua riittävän nopeasti ja oikealla tavalla ja riittävän tiiviisti niin, että nämä kasautumiselut pääsevät toteutumaan. Osma, sinä julkaisit vuosi sitten tämmöisen kaupungistumista käsittelevän pamfletin Kaupunkien voitto. Rievain julkaisu ja sitä on jaettu pääosin netissä. Ehkä se olisi pitänyt julkaista tietokirjana, se olisi levinnyt paremmin. Onko meillä Suomessa asuntomaankäyttö- ja liikennepolitiikkaa valmisteltaessa ollenkaan otettu huomioon kaupungistumisen tämä megatrendi ja siitä tehty tutkimus? Meillä kaupunkitutkimusta tunnetaan huonosti. Ja tämä Kaupunkien voittohan on peräisin, autas nyt kuka sen kirjoitti. Siis, Glaser. Hän antoi mulle sen kirjan aikanaan nimittäin, mutta tämä nimi on peräisin siis tästä ja monikko johtuu siitä, että tilaaja on tamperelainen. mutta joka tapauksessa niin
meillä tätä kaupungistumista ei hallita oikein rationaalisesti ollenkaan. Yhdellä kädellä ollaan sitä mieltä, että Helsingin pitäisi kaavoittaa enemmän ja tehdä lisää asuntoja. Toisella kädellä ollaan sitä mieltä, että älkää nyt varastoiko meidän asukkaita. Ja et sitä ei saiskaan tehdä. Ja nyt kun sekä kaasutetaan että jarrutetaan, niin siinä joutuu hyvin nopeasti ojaan, jos ainakin ralliautoille kävisi hyvin herkästi tällä tavalla. Sitten kun on sanottu, että miksi Helsinki ei kasva nopeammin, on sinnekin Helsinki ei ole yritys, jos se olisi, niin se ehkä huomaisi, että jotkut asiat olisivat kannattavia. Mutta nyt sille uudet asukkaat on lähinnä niin kuin menoa. Et jokainen uusi asukas, mä kirjoitin siinä, että maksaa 30 000 euroa, uusin arvio 50 000 euroa, mikä on siis se kasvun vaatimat investoinnit per uusi asukas. Ja jos tämä pitää jakaa vanhojen asukkaiden kesken, niin 1% asukasluvun kasvu merkitsee, että kaikki vanhat asukkaat maksaa 500 euroa per vuosi tästä pelkästä kasvusta. Ja sitten kun käydään tuolla kysymässä, että haluatteko maksaa 1 000 euroa, että kasvaisi vähän nopeammin ja maalaiset pääsivät tänne nopeammin muuttamaan, niin kaikki sanoivat, että ei jumaa kautta haluta ja viivät vielä meidän puistotkin. Tämä ei tapahdu nyt rationaalisesti ollenkaan osittain johtuen siitä, että valtio ei tiedä, mitä se haluaa. Muualla maailmassa valtio rahoittaa kaupunkien kasvun, eikä niin, että kaupunkien vanhat asukkaat rahoittaa tämän. Ja jos ajatellaan jotakin Mäntsälää, joka nyt sai yhtäkkiä niin kuin oikoradan ja seisakkeen, niin niidenhän pitäisi rakentaa sinne 30 000 asukkaan kaupunkiin, mutta eihän niillä ole mitään rahaa tehdä sitä, ei minkäänlaisia edellytyksiä. Britanniassa olisi tämmöinen New City-lainsäädäntö, jossa valtio tulisi ja tekisi siihen kaupungin. Puhumattakaan sitten niin kuin kunnallispoliittisen osaamisen edellytyksiä, että se, sitäkään ei ehkä noin pienessä kuulua. Se nimittäin ei ole ihan helppoa hommaa tehdä kokonaan uutta kaupunkia. Miten mieltä muut panelistit ovat? Tarvitaanko meillä kaupunkipolitiikkaa tai periaatteessa metropolipolitiikkaa? Essi. Joo, vaikea sanoa, että mikä se instanssi tai organisaatio sit on, joka pystyisi ratkaisemaan näitä ongelmia sillä tavalla, että mietittäisiin jollakin tavalla yleistä etua. Toisaalta tietenkin jokaisella kaupungilla, jokaisen kaupungin päättäjällä on omat äänestäjänsä ja veronmaksajansa kuultavana, ja siinä mielessä on loogista, että kun monet näistä kysymyksistä on nimenomaan kaupunkien käsissä, niin ne ratkaisut muodostuu sellaisiksi, että ne on nykyisten asukkaiden kannalta järkeviä. Mutta toisaalta, niin kuin Osmo totesi, niin jos ei myöskään sit ylemmällä tasolla keskushallinnossa ole selkeitä visioita siitä, että mihin suuntaan pitäisi mennä, niin on vaikea nähdä, että mikä kompromissi sen sitten ratkaisee sen. Mä itse ajattelen, että minimissään pitäisi tehdä läpinäkyväksi se, että minkälaisia kustannuksia siitä, että pyritään NS pitämään koko maa asuttuna, minkälaisia siitä kustannuksia siitä seuraa, miten palvelut järjestetään ja pyrittäisiin avaamaan sitä, että kun me nyt jo tietenkin ollaan tilanteessa, että asuinpaikka määrää paljolti sitä, että minkälaisia palveluja saa, niin rehellisesti se myönnettäisiin ja pyrittäisiin siitä lähteen eteenpäin. Ja ehkä tämä valtava sote-keskustelu, joka tässä on useita vuosia jo pyörinyt, niin liittyy siihen. Petri, miten sinä pidät koko maan asuttuna ja samalla erityisesti tuottavuuden kasvua kaupungistumista edistämällä? Joo, toki tämä kaupungistuminen on semmoinen trendi, mitä on turha kieltää. Tämä koko maan pitäminen asuttuna on sen sijaan varmaan aika epärealistinen tavoite. Siitä huolimatta on hyvä muistaa, että kun yleensä puhutaan kaupunkipolitiikan kohdalla pelkästään metropolipolitiikasta, niin onhan meillä toki Suomessa myös muita aika nopeasti kehittyviä kaupunkialueita. Nyt ollaan tehty itse asiassa Suomen Pankissa jonkin verran alueellisia tarkasteluita maakunnittain ja seutukunnittain. Ja esimerkiksi Pohjanmaan suunnalta, Pirkanmaalta, Varsinais-Suomesta, sieltä löytyy myös eräitä muita aika hyvin menestyviä seutukuntia. Eli pelkästään tämä kaupunkipolitiikka ei voi keskittyä ihan Helsingin seudulle. Osmo, miten sanot, kun Suomessa lopetettiin ainut kaupunkitalouden professuuri hiljakko? No, jos ajatellaan, että meidän uusi yleiskaava on Suomen ylivoimaisesti suurin investointiohjelma, 70 miljardia euroa. Ja
tähän investointiin liittyy paljon niin kuin tämmöistä kaupunkitaloudellista pohtintaa, että miten se sitten kannattaisi tehdä. Että jos se tehdään huonosti, niin voidaan hävitä 10 miljardia niin kuin verrattuna siihen, että tehtäisiin hyvin. Ja kyllä meillä maataloutta tutkitaan aika paljon suuremmin professorivoimin kuin kaupunkitaloutta, ja siis nyt ei tutkita ollenkaan. Niin on, joku tässä ei kyllä toimi. Mä haluan sanoa tuosta, kun pohdittiin, että aiheuttaako tämä työttömyyttä, tämä Helsingin asuntopula, niin se aiheuttaa työttömyyttä myös Helsingissä. Sen takia, että meillä on aika hyvä sosiaaliturvajärjestelmä, jossa on pohdittu kaikkia niin työn vastaanottamisen kannattavuutta sun muuta. Mutta sitten jos vuokrat on kovin korkeat, niin se menee ihan rikki. Et sitten se työn vastaanottamisen kannattavuus on aika paljon huonompaa. Ja sen takia Helsingissäkin on tätä kohtaanto-ongelmia, että on yhtä aikaa saman alan työttömiä ja työpaikkoja. Voi olla, että työvoiman työkunnossa ei ole kaikki ihan kunnossa, mutta se tarkoittaa myös sitä, että niillä ei ole kovin suurta tarvetta ja halua voittaa itse näitä ongelmia, koska se taloudellinen palkinto sen työn vastaanottamisesta on kuitenkin aika vaatimaton. Ja että oikeastaan koko meidän järjestelmä ei kestä näin korkeita vuokria. Asuntojen myyntihinnat ei ole ainakaan toistaiseksi mikään iso ongelma, mutta ne vuokrat on. Mikä tulisi olla tämän omistusasumisen kustannuksen ja vuokra-asumisen kustannuksen ero? Jos hinnanmuodostus on vapaata, niin tähän pitäisi tulla niin kuin samanarvoisiksi. Näin joo. Ei näytä olevan. Tässä on se ongelma, että asuminenhän on niin kuin hyvin pääomavaltaista kuluttamista. Ja omistusasumissa tämä pääoman tuotto on verovapaa ja vuokra-asunnossa se on verotettavaa tuloa, jolloin jos sinä ja minä omistamme samanlaiset asunnot, toinen Turussa ja toinen Helsingissä, ja sitten menemme ristiin asumaan toistemme asuntoihin, niin tästä alkaa muodostua verotuloa valtiolle, mutta jos me ymmärrämme vaihtaa ne asunnot keskenään, niin sitten valtio ei saakaan verotuloa. Ja tämän esimerkin pitäisi opettaa sen, että nykyisillä säännöillä kenenkään, joka tuntee hyvin pankinjohtajan, ei pidä asua vuokralla. Koska se on yksinkertaisesti määritelmällisesti kalliimpi tapa asua. Ja sen takia ei tarvitse niin kuin valittaa sitä, että näin käy. Että tavallaan tästä tulee hyvin oma omistusasuntovaltaista, jolla on sitten taas jonkin verran vaikutusta tähän liikkuvuuteen. Kuitenkin nyt rakennetaan vuokra-asuntoja enemmän kuin koskaan. Joo, sen takia, että kaikille ei ole pankkisuhteet kunnossa. Siirrytään tähän sosiaaliseen vuokra-asuntotuotantoon. Essi, sä oot tutkinut tätä. Kerro meille, ketkä hyötyvät sosiaalisesta asuntotuotannosta ja miten? Ja kuinka suuri tämä alempien vuokrien kautta tuleva tuki on verrattuna esimerkiksi yleiseen asumistukeen? Joo, jos ajattelee sosiaalista asuntotuotantoa kokonaisuutena, niin varmaan on hyödyllistä jakaa se kuntien omistamiin asuntoihin ja yleishyödyllisten yhteisöjen. Onko niitä vielä jäljellä? No, niitä yleishyödyllisten yhteisöjen omistamia on jäljellä tavallaan kahta kautta. Eli jos ajattelee tämmöisiä niin kuin tavallisia vuokra-asuntoja, niin niitä on vähemmän, mutta toki sitten erityisryhmille suunnattuja asuntoja on enemmän. Ja tietysti ne on sitten oma erityinen tapauksensa, mutta jos miettii nimenomaan näitä tämmöisiä tavallisia vuokra-asuntoja, joita kunnat ja nämä yleishyödylliset yhteisöt tarjoaa, niin esimerkiksi Helsingissä on selvästi näkyvissä se, että Helsingin kunnan tai kaupungin asunnot on selvästi halvempia kuin samanlaiset vapaarahoitteiset vuokra-asunnot, mutta sen sijaan nämä yleishyödyllisten yhteisöjen asunnot on käytännössä aika lailla samanhintaisia, tai vuokrataso on siis aika lailla samanlainen kuin vapaarahoitteisissa asunnoissa. Mutta ongelmana tällaisessa vertailussa tietenkin on se, että pitäisi pyrkiä vertaamaan samanlaisia asuntoja keskenään, ja kyllä esimerkiksi Helsingin kaupungin asunnot ainakin sijaitsee aika lailla eri lailla kuin vapaarahoitteiset vuokra-asunnot keskimäärin. Mutta olen kollegani Tuukka Saarimaan kanssa yrittänyt arvioida tätä asiaa muutama vuosi sitten tehdyssä tutkimuksessa, ja
siinä me päädyttiin siihen, että Helsingin kaupungin omistamat asunnot on noin 6 € neliöltä halvempia kuin vastaavanlaiset vapaarahoitteiset asunnot. Toki vapaarahoitteisiin ja kaupungin omistamiin asuntoihin molempiin saa asumistukea. Ja voi jopa olla niin, että se asumistuki on suurin piirtein yhtä suuri molemmissa tapauksissa, jolloin tavallaan niin kuin kaupungin omistamassa asunnossa asuva vuokralainen saa tietysti kokonaisuutena ajatellen isomman hyödyn. Ensin sen alemman vuokran ja sitten sen lisäksi vielä asumistuen. Mitä mieltä olet tulorajoista kaupungin asunnoissa? Se on erittäin vahvasti tämmöistä second best politiikkaa, ellei niin kuin fifth best politiikkaa sen takia, että siellä tavoitellaan järkevää asiaa, mutta olisi paljon järkevämpää sitoa se vuokratulotasoon, kun häätää kaikki. Nyt jos se pannaan vielä niin alas se vuokrataso, että jos sen rikoksen tekee, että mies ja vaimo molemmat menee töihin, niin häätö on edessä. Niin voiko pahempaa kannustinloukkua olla? Sehän on siis elinikäinen tuen menetys, jos sen virheen tekee, että molemmat menee töihin. Mutta juristi ei osaa kirjoittaa sellaista lakia, joka sopisi huoneenvuokralaki, jossa se vuokra riippuisi tulotasosta, joka olisi paljon järkevämpää. Mutta me voidaan tietysti, tätä ei tietenkään kunnallispoliitikko saisi sanoa, mutta kyseenalaistaa koko tämän niin kuin halvempien niin kuin seinien kautta tukemisen. Jos ajateltaisiin, että sen sijaan, että me noin 2000 kotitalolle vuodessa hankitaan sitten tai 1000 kotitalolle vuodessa hankitaan tämmöinen halvempi asunto, niin valittaisiin asunnon tarvitsijoista 1000 kotitaloutta, joka saa 300 € kuussa korkeamman asumistuen kuin muut, ja tämä etu olisi elinikäinen. Ja eikä mitenkään perusteltaisi, miten nämä 1000 nyt tuli valituksi tässä. Ja sitten, että ne saisi vielä vähän isomman tuen, jos ne suostuisi muuttamaan paremmalle asuinalueelle. Ja sitten, jos ne muuttaa jonnekin Itä-Helsinkiin, niin sitten se tuki olisikin vaan 100 € kuussa. Niin kauankohan tällaista järjestelmää voitaisiin ylläpitää, ennen kuin joku sanoo, että hetkinen, tämä on ihan epistä. Toiset saa ja toiset ei. Ja sitten sen saa eliniäkseen ja vaikka tulot nousee kuinka paljon tahansa. Tämä seinien kautta tukeminen ei kestä oikein mitään kritiikkiä. Ja sitten siinä, jos mä sanoin, että tämä varainsiirtovero aiheuttaa tämmöistä niin kuin lukitusvaikutusta, jos on suuria hyvinvointitappioita, niin puhumattakaan nyt siitä, että jos on onnistunut saamaan lottovoittoja arvavuokrassa noin Jätkäsaaressa, niin vaikka sun työpaikkas muuttuisi Loviisaan, niin sun on pakko säilyttää se asunto siellä. Koska se on siis tämä etu niin kuin pääomitettuna koko elinkaarella on 100 000 €, niin eihän siitä kukaan ilmatteeksi luovu. Sulla oli sitähän. Joo, tämä on erittäin virkistävää kuulla sellaisen henkilön suusta, joka voi myös vaikuttaa siihen, että miten vaikkapa Helsingin kaupunki allokoi tonttimaata erilaisiin käyttötarkoituksiin. Helsingissä kuitenkin tämä sosiaalisen asuntotuotannon osuus on määritelty erittäin suureksi uusista rakennuttavista kohteista, ja on tismalleen samaa mieltä siinä, että voisi olla järkevämpää suoraan tukea pienituloisia kuin seinien kautta. Ja mua kyllä hämmästyttää tämä kannustinloukkukeskustelu, joka on nyt seurannut tästä ajatuksesta, että suunnattaisiin nämä olemassa olevat Helsingin kaupungin asunnot pienituloisille kotitalouksille siinä mielessä, että totta kai eihän meidän asumistukeenkaan liittyvistä kannustinloukuista tarvitsisi mitään huolehtia, jos sanotaan, että tämä on sitten sellainen tuki, jonka saa ikuisesti pitää. Sama pätee muuten työttömyyskorvaukseenkin, että kun ei koskaan oteta sitä pois, niin ei synny kannustinloukkua. Mutta siinähän se dilemma juuri nimenomaan on päätöksentekijöiden kannalta, että jos halutaan tukea pienituloisia ja luoda yhteiskunnan turvaverkkoja siinä tilanteessa, kun omat resurssit on alhaalla, niin ne tuet täytyy jossain vaiheessa ottaa sitten pois, kun taloudellinen tilanne paranee. Mutta tässä on se ongelma, että tämä on tämmöinen on-off-tuki.
että se asumistukeen liittyvä tuki poistuu niin kuin luiskana. Toki, siitä. Toki. Ja tämän, kun euron ansaitset liikaa, niin menetät 500 euroa kuussa lopun elämässä ajaksi. Ja sitten joku sanoi, että no ei tarvitse olla niin tarkka se raja. Ensinnäkin juristi vaatii, että se rajan täytyy olla tarkka. Ja sitten sit sanotaan, että okei, sovitaan, että sen saa ylittää 100 eurolla. No sitten sulla on tarkka raja, jotka on 100 euroa korkeammalla. Mutta joka tapauksessa 1 euron liian suuri tulo merkitsee niin kuin 6000 euroa vuodessa kuolemaansa asti tulonmenetystä. Kyllä tämä on kannustinloukku, suurempi kuin mitä asumistuessa. Totta kai, mutta voisihan sen myös suunnitella niin samalla tavalla, että vuokrat nousee tulotason mukana. Tätähän mä yritin esittää, mutta niin, kun juristi ei osaa kirjoittaa sellaista lakia, joka olisi huoneenvuokralle kanssa sopusoinnussa. Juristit laittaa tuolta kurssille. Joissakin maissa voi kirjoittaa lakiin myös yhtälöitä. Suomessa ei taida voida. Nyt voi laittaa prosentin. 10 vuotta sitten ei saanut käyttää prosenttia, vaan piti sanoa 72 sadalta. Mennään eteenpäin toiseen teemaan, tähän sääntelyyn, rakennusmääräyksiin ja maankäytön rajoituksiin. Englannissa tehtiin tutkimus, joka päivitettiin äskettäin, ja siinä tulosten mukaan tämän Kaakkois-Englannin asunnot olisi 30% alempia, jos siellä sovellettaisiin samanlaista säätelyä ja maankäytön rajoituksia kuin Luoteis-Englannissa, jossa ne on myös niin kuin kansainvälisesti aika tiukat, eli suuria vaikutuksia hintatasoon. Ja tähän tulee sitten asuntotarjonnan rajoitusten kautta. Miten, Petri, näet rakennusmääräykset ja maankäytön rajoitukset tämmöisenä asuntojen tarjontaan vaikuttavana tekijänä ja siten niin kuin hintatasoon vaikuttavana tekijänä? Joo, mä näen myös näitä jonkinlaisia laskelmia tai hahmotelmia myös, mitä on tehty Suomessa, kuinka paljon voisi asuntojen rakennuskustannuksiin vaikuttaa pelkästään purkamalla erilaista sääntelyä liittyen vaikka energiatehokkuuteen, esteettömyyteen, autopaikkoihin ja niin poispäin. Ja ehkä korkeimman arvion mukaan jopa semmoinen 2000 euroa neliöltä voitaisiin rakennuskustannuksia tätä kautta alentaa. Ehkä se hiukan yläkanttiin on, mutta varmasti aika, nähdäkseni aika merkittävästä summasta kuitenkin puhutaan. Ja sitten voi tietysti pohtia asiaa myös siitä näkökulmasta, että onko ehkä niiden määräysten oltava ihan samat kaikkialla Suomessa. Mielenkiintoinen avaus oli jollain, olikohan se joku helsinkiläinen kaupunkitutkija vai kunnallispoliitikko, joka pohti, että nyt kun erityisesti keskusta-alueelle hakeutuu entistä enemmän tämmöistä urbaania väkeä, joka ei ehkä vaadi siltä asunnolta ihan samanlaista asumistasoa kuin mihin on totuttu ehkä muualla päin Suomea, niin voisiko jopa semmoisista määräyksistä luopua, että jokaiseen asuntoon tulee auringon valoa, tai jos ajatellaan, että vietetään kuitenkin suuri osa siitä ajasta jossain kaupungilla. Ehkä muutenkin vois pohtia sitä, että tai toki tarkoitan, että tietysti sitä säätelyä tarvitaan myös tulevaisuudessa tietyn asuntojen minimilaadun takaamiseksi, mutta ehkä näitä tiettyjä asumisen laatuun liittyviä ylimääräisiä rajoituksia voisi jossain määrin purkaa. Osmo. Näiden kalliitten kaavamääräysten, sillä ei ole mitään vaikutusta asuntojen hintoihin Helsingissä. Ja kun mä sanon, että ei mitään vaikutusta, niin se tarkoittaa, että ne on hyödyttömiä. Koska nehän myydään siis markkinahintaa, jos se nostaa markkinahintaa vain, jos nämä normit tarkoittaa, että asunnot on parempia. Mutta meillä sanotaan, että ei me voida tehdä sillä tavalla, että autopaikkanormista tingitään,
koska se asunto maksaa ilman autopaikkaa ihan yhtä paljon, mikä tarkoittaa, että asunnon ostaja ei pidä pennenkään arvoisena sitä autopaikkaa, jolloin ekonomisti sanoo, että ei sitten rakenneta. Ja meillä valitettavasti kaupunkisuunnitteluvirastossakin ajatellaan, että tällaiset aika niin kuin elitistisetkin normit, että pitää olla sitä ja tätä ja tuota kivaa, niin niitä voidaan sinne laittaa, koska se ei vaikuta asuntojen hintoihin, tai se tietysti optimistisesti vähän niin kuin nostaa jopa asuntojen arvoa nimenomaan. Mutta silloin mun täytyy kyllä kunnallispolitiikkaan sanoa, että sori, kaupunki omistaa sen maan. Ja silloinhan se haitta kapitalisoituu siihen maan hintaan. Ja se kaikki on vanhusten vaipoista pois sitten, mikä me tehdään näitä turhia kaavamääräyksiä. Mutta se, mikä oikeasti haittaa, on sekä nämä valokulvamääräykset että nämä autopaikkanormit. Koska se ei ole ainoastaan kallista, se panee myös niin kuin maksimitehokkuuden sille, mitä voidaan rakentaa. Että kun Tuukka Saarimaa sanoi, että kysyy, että miksi ei tehty 3 kerrosta lisää Jätkäsaareen, niin ei mahtunut autot. Ei mitenkään. Tai siis, nyt nämä autopaikat maksaa sillä 56 000 € kappale, ja ne on siis myydään pakolaisen asunnon myötä, mutta ne seuraavaan kerrokseen sinne veden alle tehtävät autopaikat olisi maksanut 150 000 €, ja sitä että on jo vähän niin kuin liikaa. Ja sitten todettiin, että jos et voi tulla tähän auton kanssa tähän asuntoon, niin älä tule sitten ollenkaan. Ja samalla kun puolet helsinkiläisistä kotitalouksista on autottomia, että olisi varmaan sen Jätkäsaaren niin sen ylempiin kerroksiin, varmasti olisivat menneet kaupaksi ilman autopaikkaakin. Toi, kunnilla on meillä kaavoitusmonopoli ja pääkaupunkiseudulla on sitten monta kuntaa. Ja pääkaupunkiseutu kumminkin sitten kaiken taloudellisen toiminnan kannalta on yhtä aluetta, yhtä työssäkäyntialuetta ja ne rajat ei taloudellisessa mielessä esimerkiksi paljon. Miten tämmöisessä ympäristössä voi tehdä sitten niin kuin järkeviä kokonaispäätöksiä, jossa sitten maankäyttö, liikenne ja asuntorakentaminen suunnitellaan optimaalisesti? Essi. Ehkä mä annan ensin puheenvuoron Osmolle. Miten tehdään? No, ei mitenkään. Sen takia, että siis pääkaupunkiseudun kaavoituksessa mikään ei ole niin hauskaa kuin vastustajan tappio. Ja täällä ei pystytä ei minkäänlaiseen yhteistyöhön. Tyypillistä on, että kun Helsinki rakentaa Koivusaareen, siinä on sellainen Lahti, jonka toinen puoli on Espoossa ja toinen Vantaalla. Helsinki esitti, että tehtäisiin siihen tämmöinen yhteinen marina, että kun jonnekin pitää panna näitä venepaikkoja, niin se olisi hyvä paikka. Ja Espoo sanoi, että heidän puolellaan ei panna kyllä yhtään, koska se laiturin pää on kuitenkin Helsingin puolella, he voivat sitä hyväksyä. Ja tämä on tämä yhteistyön taso. Mä olin tavattoman hämmästynyt, kun Raidejokerista päästiin yksimielisyyteen, että siinä on sama raideleveys Espoon ja Vantaan Helsingin puolella, joka muuten kyllä kiistettiin Espoon valtuustossa. Ja että nämä suhteet on huonoja ja se on erittäin paha asia. Ja voidaan kyllä kysyä, että onko kuntakohtainen kunnallisvero kovin järkevä, että eikö se pitäisi kaupunkiseudulla olla kaupunkiseutukohtainen kunnallisvero. Että vaikka detaljikaavoitus voisi olla kuinka kuntien käsissä tekevät mitä haluavat, mutta tulot ja menot, siis sekä niin kuin sosiaaliset menot että verotulot tasat, niin pantaisiin yhteiseen pottiin, niin Helsinkikin huomaa, että on se Keilaniemi oikeastaan aika hyvä paikka työpaikoille. Sitten niin kun tehtäisiin paljon parempaa, yhteistyö olisi paljon paremmat edellytykset, jos yhtäkkiä niin kun kerättäisiin rahaa samaan kassaan, eikä niin jokainen kerää omaan kassaan. Ja tähän ehkä liittyen niin semmoinen laajempi asia, joka voisi edesauttaa yhteistyötä, on se, että tuloja uudelleen jakava politiikka siirrettäisiin nykyistä selvemmin keskushallintotasolle pois kunnilta, koska sekin aiheuttaa sellaista kilpailuasetelmaa. Tai metropolitasolle. Koska on ihan järkevää kyllä, että Turku ja Tampere kilpailee keskenään siitä, että kumpi menestyy paremmin. Mutta ei niin, että Turun kaupunginosat kilpailee sitä keskenään. Tässä voidaankin siirtyä sitten viimeiseen teemaan, että kuka oikein päättää asuntopolitiikasta. Tässä on käynyt ilmi, että niin kuin keskushallinnon rooli jää monissa asioissa hyvin vähäiseksi, että toivottaisiin lisää. Sitten kun kunnilla on kumminkin se viimeinen sana maankäyttöpolitiikan kautta, kaavoitusmonopolin kautta, ja ne ei pysty tekemään yhteistyötä.
Ja sitten voi kysyä, että mikä on sitten tämän päätöksenteon motiivi, ajetaanko kunnallisilla ratkaisuilla yleistä etua vai jotain erityisetua. Niin kuka tästä oikein päättää ja voiko tätä koskaan saada sitten niin sanotusti tolkun politiikaksi? Mitä panelistit sanoo tästä? Kyllä tietysti nämä kaavoitukseen liittyvät ja maankäytön rajoituksiin liittyvät monet isot asiat on kuntien hallussa, mutta kyllähän maan hallituksellakin on paljon asioita, joihin voi puuttua, ja iso osa asuntopolitiikkaa, niin kuin vaikka asumistuki ja sosiaaliseen asuntotuotantoon liittyvät kysymykset, on kokonaan siellä hallussa, ja samaten kaikki verotukseen liittyvät kysymykset. Eli kyllä vaikka moni asia on paikallistasolla, niin kyllä myös tämmöiset niin kuin isot linjat on päätettävissä keskustasolla, ja siellä ehkä sitten kysymys ennemminkin on se, että kun asuntomarkkinaongelmat on kuitenkin paikallisia, ja niin kuin tässä alussa todettiin, niin jollain alueella, niin kuin vaikka pääkaupunkiseudulla, niin ne ongelmakohdat on erilaisia kuin jossain muuttotappioalueella, niin silloin sellaisen politiikan löytäminen, joka joustavasti olisi järkevää molemmilla alueilla, on tietenkin se haaste. Tästä voisi nyt kysyä kaikilta panelisteilta, että minkälaisia terveisiä lähettäisitte päättäjille ja päätöksenteon valmistajille sekä sitten niin kuin kuntatasolla että keskushallinnon tasolla. Petri. Joo, no, mä palaisin tuon yhteen aikaisempaan teemaan vielä tässä kohtaa, kun pohdittiin tätä sääntely- ja rakennuskustannusten välistä yhteyttä, niin ehkä kaikilla tasoilla voisi toki tehdä toimenpiteitä, joilla kilpailullisuutta asuntorakentamisessa ja tuotannossa entisestään lisättäisiin sillä tavalla, että myös tämä asuntojen hinnat tulisi jollain tavalla enemmän yhteyteen näiden rakennuskustannusten kanssa. Tällä hetkellä tosiaan näyttää siltä, että riippumatta siitä, minkälaisia pieniä muutoksia tähän tarjontaan tehdään, niin ne asuntojen hinnat näillä toimenpiteillä välttämättä ei ole mitään vaikutuksia siihen asuntojen asumisen hintaan. Eikö kilpailullisuutta lisää se, että jos niin kuin kaikki potentiaaliset rakentajat tietää, että niin kuin maata on aina, kaavoitettua maata on aina saavutettavissa, että tehdään ja nopealla aikataululla, jolloin sitten tämä tekee sen tarjonnan joustavaksi, jolloin se kilpailukin pääsee toimimaan. Joo. Eli toki tämän kaavoitetun rakennusmaan määrän valtava lisääminen olisi tietysti. Osmo, millaisia terveisiä päättäjille? No, kun te olette täällä Suomen Pankissa niin kun suuren rahakassan päällä, niin teidän täytyy sitten jotenkin ratkaista tämä, että kun me ensin kaavoitetaan aivan tolkuttomasti lisää maata ja sitoudutaan rakentaa sinne pikaratikoita ja metroja ja sairaaloita ja päiväkoteja ja muuta sellaista, ja siis 50 000 euroa per uusi asukas, niin kuka sitten maksaa sen konkurssiin menevän kunnan? Ja että kyllähän nämä taloudelliset pelisäännöt pitää saada ensin järkeviksi ennen kuin kuvitellaan, että mitään tällaista voisi tapahtua. Mutta että nythän, siis Helsinginhän pitäisi kuitenkin pystyä kasvamaan paljon nopeammin, jos uusi asunto, sen rakentaminen maksaa 3 000 ja sen myyntihinta on 5 000 neliö. Niin silloin tästä jotenkin pitäisi tulla kaupungille 2 000, eikä jollekin muulle välikädelle 2 000 kuussa. Ja sitten sillä 2 000 voisi rakentaa niitä metroja ja nuorisovankiloita ja mitä ne uudet asukkaat nyt vaatiikaan. Ja niin edelleen. Ja siinä mielessä tietysti se politiikka, että Helsinki vielä hitaspolitiikalla antaa niin kuin alle torihintoja näitä asuntoja, niin on vähän hölmöä, koska se saa aikaan sitten hidastaa tätä asuntotuotantoa, kun siitä loppuu rahat. Mutta sitten, että kuka tästä päättää, niin kansan suuri enemmistö ei kyllä mitenkään hurraa, kun Helsingissä nyt on päätetty, että me kaavoitetaan 4 miljoonalle ihmisille lisää asuntoja, että se nyt ainakin ensi vuosikymmeneksi asti riittää. Niin ei ole mitenkään kauheasti tullut pyyhkeitä. Helsingin Sanomat 2 kertaa vuodessa kirjoittaa vaatimuksen, että pitäisi olla lisää asuntoja, ja sitten joka päivä kirjoittaa, että ei kuitenkaan saa kaavoittaa niitä. ei tämä ole mitenkään hirveän helppoa. Essi.
no nämä samat toiveet ja sitten sen lisäksi vielä muutamia muita. Mä toivoisin erityisesti asuntopolitiikan osalta, että se integroitaisiin paremmin osaksi sosiaaliturvaa. Et nyt tuntuu, että esimerkiksi nimenomaan kohtuuhintaiseen asumiseen, joka on vähän epämääräistä, että mitä se nyt sitten onkaan, niin ladataan vähän liian paljon paineita monessakin mielessä, ja tuntuu, että ne tavoitteet, mihin sillä pyritään, niin saattaisi olla paljon helpommin tavoitettavissa tai järkevämmin tavoitettavissa jollain muilla instrumenteilla. Eli semmoista kokonaisvaltaisempaa ajattelua siihen, että mitä me ajatellaan sosiaaliturvajärjestelmästä ja vuokra- ja omistusasumisen välisestä suhteesta, niin mä kaipaisin. Tässä on tullut esille aika suuri joukko näkökohtia. Aikaa on enää jäljellä vähän, mutta muutamalle yleisökysymykselle löytyy tilaa. Mikrofoni. Tämä striimataan ja tätä voi katsoa myöhemmin, siksi käytetään mikrofonia. Joo, kiitoksia. Markku Tahvanen aikoinaan ympäristöministeriössä, sanotaan pari vuotta sitten, olisin pitänyt vielä puolustuksen puheenvuoron tämän asuntopolitiikan puolesta, mutta ehkä nyt näin eläkeläisenä voi aloittaa toisella tavalla. Että tietenkin täytyy sanoa, että onhan lähtökohtaisesti asuntopolitiikkaa ei voi pitää onnistuneena, kun asuntotilanne on tällä hetkellä Suomessa. Senhän nyt jokainen, joka tavallaan on rehellinen, pitää itselleen tunnustaa. Mutta en usko, että asuntopolitiikka on ainut politiikan laji, jossa siitä mukana politiikassa mukana olleet pitävät tekemisiään onnistuneina, noin historiallisesti katsottuna. Mutta jos katsotaan numeroissa jotain, niin kyllähän meillä yksi onnistunut ala on se, jota asunnottomuuden vähentäminen. Aikoinaan, kun aloitin ympäristöministeriössä 1987, meillä oli 20 000 asunnontonta. Tällä hetkellä meillä meitä on ilmeisesti alle 5 000. Et kyllä siinä suhteessa ollaan onnistuttu. Joitakin kommentteja tähän käytyyn keskusteluun. Ihan siitä, että käytetäänkö tietoja päätöksenteossa. Toki käytetään, mutta iso ongelma on siinä, että se tietotulvakin tahtoo olla joskus niin valtava ja niin laajasti esitetty, että siitä yksinkertaisesti ei pysty omaksumaan. Että kannatan hyvin suuresti noita yhteenvetoja tutkimuksia, koska se edesauttaa sen tiedon menemistä. Kiinteistövero oli yksi asia, jota Suomen asuntopolitiikkaa tutkineet kansainvälinen arviointiryhmä Kanadasta, Englannista, Hollannista kannatti lämpimästi ja suosittelivat sitä. Ja itse olen ihan samalla kannalla, että se oli paljon parempi ratkaisu moneen asiaan kuin tämä hetkinen tilanne. Sitten, mitähän tässä muuta tuli sitten, tämä yleinen asumistuki. Mä olen joutunut muuttamaan ajatukseni. Aikoinaan asuntopolitiikassa oli niin kuin pitkälti se ajatus, että tukea ensisijaisesti seiniin, että siellä se tuki säilyy niille asukkaille. Mutta ei näin ole ilmeisesti kuitenkaan tapahtunut riittävässä määrin. Että kyllä saattaisi olla parempaa se, että tavallaan keskitettäisiin sitä tukea siihen kotitalouksien asumismenojen kompensoimiseen kuin niiden seinien rakentamiseen. Belgiassa, jos muistan oikein, niin siellä on pystytty kirjoittamaan laki, jossa sosiaalisessa asunnossa asuvien vuokrat nousevat tulojen perusteella. Tuskin se olisi nyt ihan mahdotonta Suomessakaan, jos prosenttikin on jo hyväksytty sentään. Tässä ehkä näitä joitakin keskeisiä pointteja. Ja kuka päättää asuntopolitiikasta tai miksi siitä ei päätetä, niin se vaan jostain syystä johtuu, että siitä ei pystytä tekemään, niin kuin sanotaan, tämmöisiä uusia aitoja avauksia. Mä oon 30 vuotta kuunnellut samoja puheita. Ensimmäinen tehtäväni ympäristöministeriössä oli kirjoittaa Helsingin seudun asunto-ongelmista valtakunnallisen asunto-ohjelmaan. Ja tavallaan tämä ajatus oli siihen aikaan niin vahvasti, että meillä katsottiin tätä koko maata, sen pitämistä asuttuna ja vahdittiin näitä toisia alueita. Silloin valtioneuvosto päätti aravan rahojen jakautumista läänien kesken. Se oli 100%, tai se oli niin kuin 100 desimaali. 2 desimaalia oli siinä luvussa, jolla valtioneuvosto käytti, että Kymenlaakso saa näin ja näin paljon aravan rahoja. Ja yleensäkin, siis tämä on esimerkki siinä, että meillä ei pystytä hoitamaan näitä pääkaupunkiseudun eikä muiden kasvukeskusten niin kuin asuntoja. Kiitos. Vielä toinen yleisöpuheenvuoro mahtuu tähän. Sitten meidän täytyy lopettaa, koska jos ei ole lisää puheenvuoroa, niin voimme päättää. Saanko mä sanoa yhden asian tästä, että miten asunnot, kun nyt me halutaan rakentaa niin kuin lisää asuntoja ja nimenomaan hyville paikoille tänne kantakaupungin, koska täällä hinnat on korkeita. Sitten sanotaan, että tällä tavalla ei tule asuntoja
köyhille. No, periaatteessahan se laskee asuntojen hintoja niin kuin kaikilla alueilla silloin, ja näinhän se on toiminut. Se on laskenut Keravalla asuntojen hintoja ja niin edelleen, että se kyllä tuottaa. Mutta sitten on sanonut, että jos kantakaupunki rakentaa lisää asuntoja, niin kantakaupungissa tulee vain entistä kalliimpi. Ja näin voi muuten käydä, koska se johtaa näiden kasautumisetujen parannemiseen, ja kantakaupungissa tulee entistä parempi paikka asua. Mutta sitä ei minusta silloin oikein voi käyttää perusteena siinä, ettei siinä ainakaan asuntoja saa rakentaa. Se voi alentaa sitten muualla hintoja. Yes. Mutta sitten ratkaisu on jälleen kiinteistövero, joka seuraa sitä maapohjan arvoa. Niin, totta kai. No. Mutta ehkä tähän asunnottomu- Mutta kaupunki omistaa sen maan joka tapauksessa, se voi ottaa sen myös vuokrana. Tehdään niin. Mutta tähän asunnottomuuteen liittyen voisi ehkä todeta sen vielä, että ehkä Suomen menestys, ja ehkä Suomi on ollut tässä menestystarina, mutta toisaalta voisin myös kuvitella, että ilmastomme takia niin se on myös kohtuullisen tärkeä kysymys, että jokaisella olisi katto pään päällä. Ja nyt kun esimerkiksi Helsingin kaupunki omistaa 43 000 tavallista vuokra-asuntoa, niin kyllä mä ainakin itse ajattelen, että ne, jotka on erityisen huonossa taloudellisessa tilanteessa tai ilman asuntoa, niin heidän pitäisi olla se joukko, joka nimenomaan pitäisi olla oikeutettuja näihin asuntoihin. Petrillä vielä Markun kommentteihin kommentti. No ei lisättävää. Jos noin tehtäisiin, niin silloin kaupungin pitäisi voida myös myydä niitä vuokra-asuntoja, koska nyt niitä on yhtenä ryppäänä. Jos sä paat kaikki huono-osaiset samaan kaupunginosaan, niin ei sekään ole kyllä hyvä. Mutta nyt me lopetamme tämän keskustelun. Rahamuseon tilaisuuksien perinne on ollut se, että tilaisuudet kestävät tasan tunnin. Nyt olemme käyttäneet tasan tunnin. Kiitoksia Essi Eerola, Osmo Soininvaara, Petri Mäkifrenti. Kiitos.